Kyllä tekee sateet hyvää, mutta täällä Rodo tekee ensi vuotta varten kukintaa. Aika hyvän näköiseltä näyttää. Mutta hei, tervetuloa uuden videon pariin. Taas on touhuttu. Onko teillä säilöntäpuuhat käynnissä? Mä aina sanon joskus lokakuussa, että sit siinä alkaa olemaan niin kuin jo takki tyhjänä niitten kanssa, mutta onhan tää nyt ihan mahtavaa. On hienoa aikaa kyllä. Sato nousee kasvimaalta ja eri puolilta puutarhaa. Ja omenapuista ja luumupuista. Ja viinirypäleetkin kypsyy. Et tuntuu välillä, että tää on niinku vähän sellaista tasapainottelua sen suhteen, että ehtiikö kaiken laittamaan purkkiin ja pakkaseen mitä haluaa. Että pihlajanmarjathan me tuossa Henrin kanssa missattiin. Joo, ne kypsy viikossa yli. Joo, eli pihla- ja marjahyytelöä tai pihla- ja marjaliköriä ei nyt sitten tänä vuonna tehdä. Tässä videossa käydäänkin nyt sitten sadonkorjuu mielellä tuolla kasvimaalla katsomassa, mitä sieltä nousee. Ja pyöritään ylipäätänsäkin tässä puutarhassa keräten satoa ja fiilistelen ehkä jo sitten kuitenkin alkavaa syksyä. Kosketaan omenoihin. Hui. Ja hyödynnetään karatkin. Jep. Me tehdään nimittäin omenaviinietikkaa. Jos olet halunnut oppia tekemään itse fermentoitua omenaviinietikkaa, niin maltapa katella videon loppuun, niin saat ohjeet. Samalla sä muuten kerrot siitä upeasta kirjasta, joka on täynnä herkullisia ohjeita. Jes, tässä on myöskin kirjanurkka ja äärimmäisen hyödyllinen yksi mun lempparikirjoista esittelyssä. Mä muuten pidän siitä kirjasta kans ihan älyttömästi. Joo, on olemassa kirjoja ja sitten on kirjoja. Kyllä. Joo. Mut kiva, kun oot mukana taas. Varun liukasta kalliota. Märällä kalliolla. Me ollaan täällä viinirypäleitten haussa. Villi Pohjola. Tää on Villi Pohjola, mutta uskokaa tai älkää, niin täällä on rypäleitä. Täällä on käynyt joku muukin syömässä kuin me. Tää on sit chilka köynnös. Ja näitähän voi hyödyntää tosi monella tavalla. Ihan kuivata, pakastaa, keittää tai laittaa tuolla mehumaijalla mehuks. Tiiniä voi tehdä. Ja on tuoreeltakin aika hyviä. Näissä on kyllä kiviä, mutta aika pienet on kivet. Hyviä. Otetaan niitä lisää. Tässä on sulle sakset. Joo, näitähän on siellä kotona kaupunkipuutarhassa paljon enemmän näitä. Joo, siellä se on. Rypäleitä. Tää ei ole niin kovin montaa vuotta vanha vielä, että tästä meillä on ensimmäistäkään semmoista roimaa satoa saatu, että yksittäisiä terttuja vielä, mutta iloitaan niistäkin. Ensi vuosi voisi olla, potentiaalisesti olla sellainen, milloin sitä satoa tulee reilommin. Tämä vaatii kuitenkin meidän kokemuksella ainakin 5 vuotta vanhan viiniköynnöksen, että sitä satoa alkaa tulemaan. No, täällä on terttuja siellä täällä ja poimitaan niitä nyt sitten talteen näitäkin, mutta on tämä tietysti aika jotenkin hellyttävää, että viinirypäleitäkin saa poimittua täällä. Ihan mahtavaa. Koto-Suomessa. On. Laatikkopuutarhan keskellä. Tässä on köynnöspapu ja aika pientä on vielä tässä. Et ei ole ihan sadonkorjuu aika näille. Jonkun verran täältä saisi ihan silleen, jos lähtee hakemaan kasvimaalta ruokaa, niin nyt kyllä saa aika kivoja aterioita tehtyä. Mutta pääsato ja semmoinen säilöntäpavut on vielä kyllä, se aika on edessä. Maissit täällä voi tosi kivasti. Täällä on paljon tulossa, mutta ei ole vielä valmiita. Eli näähän ihan menee sellaiseksi mustaksi nämä päät, niin annetaan näitten vielä pullistua ja tekeytyä, niin kun näkee, että nämä on vielä kuitenkin suht kaposia. Nyt on luvattu onneksi tosi lämmintä syksyä, niin eiköhän ne sieltä
upeiksi tähkiksi tuu. Sitten meidän tomaatit. Mä tästä karsin, nämä on rujon näköisiä. Eilen leikkelin paljon lehtiä pois. Me ei olla siis saatu vielä yhtään punaista tomaattia. Määrällisesti näitä on tulos mukavasti. Nämä on tässä evakkotomaatteja, hyvän kokosta. Mutta toivotaan, että nyt tämä lehtien karsiminen, mitä mä oon toki tehnyt aikaisemminkin jo, niin auttaisi siihen, että nämä kypsyis. Jos ei, niin täytyy kaivaa reseptejä sitten vihreille tomaateille taikka kypsytellä niitä tuo sisällä. Nämä tässä on sitä viimevuotista porkkanaa, joka me jätettiin tähän tuottamaan siemeniä. Ja täytyy näitä yrittää sitten ajallaan ottaa tuosta pussiin talteen. Mansikoista täytyy näyttää vielä sen verran, että tämä meidän mansikkapuska on ihan mieletön. Tämä on niin mieletön. Ja mä ajattelin, että me otetaan tästä, harvennetaan tätä. Ja tehdään sitten lisää mansikoille paikkoja. Joo, tämä koronamansikka suorastaan rehahti ja tykkäs olla tässä näissä laatikkopenkeissä. Ja tarkoitus on kyllä nyt täältä ottaa jakotaimia ja sitten leikata alas koko komeus. Niin se mun ukkivainaakin aina teki mansikkamaalle, eli ruohonleikkurilla se taisi vetää silloin aina yli. Mä aina ihmettelen, että mitä toi on, mutta tähän ei ruohonleikkurilla pääse, mutta pensassaksilla pääsee. Että niitetään tää alas ja jäädään sitten odottamaan ensi kevättä taas mansikoiden tiimoilta. Satokausi mansikoilla on ohi. Kato, mikä keltainen pallo tuolla mollottaa. Vau! Wow. Ootko huomannut? Okran keltainen kuu, ei ku kurpitsa. Nice. Se on tykännyt olla ja nyt. Ja täällä siinä on toinen. Joo, ja tällä puolella on pari pientä kuulaa. Ehkä me niistä kurpitsat saadaan. Täällä on yksi. Ah. Täälläkin on yksi. Toivotaan nyt sitä lämmintä jaksoa. Ihan hyvän kokonen. Joo, toivotaan. Mitäs meinaat kasvimaalta lähteä etsimään? No mä ajattelin nyt ottaa kesäkurpitsoja. Ihan silleen, että me tehdään niinku ruokaa. Tänään niin mä laitan tonne pataan sitä kesäkurpitsaa paloina, mutta me ajateltiin myöskin nyt lähteä säilömään sitten kesäkurpitsaa. Pidäksä tuota ämpäriä vaikka noita? Täällä nimittäin aina käy näin, että humppaa. Joo, näitä ylikasvaneita tulee, niin toihan ei olisi sit se tarkoitus, vaan tarkoitus olisi saada ne järkevämmän kokosina. Kesäkurpitsaa me ollaan tyypillisesti säilötty ihan kuivaamalla. Mä oon leikannut sellaisiksi ohuiksi kiekoksi ja laittanut hyötykasvikuivuriin. Ja ne on tosi kivoja talvella napata purkista sitten mihin tahansa pataan tai ruoan sekaan, niin ne kypsyy tosi nopeasti. Toinen sitten tietysti niin raastettuna tai paloina, vaikka mielellään kevyesti, nopeasti kiehuvassa vedessä ryöppäämisen jälkeen, niin pakastaa. Ja kesäkurpitsa raaste esimerkiksi niin menee sämpylöihin. Sä voit tehdä kesäkurpitsa kakkua. Se onkin ollut hyvä. Mihin tahansa niin kuin ruokaan. Et suosittelen tekemään niin kuin ehkä siellä lähtenyt yksi lehtikin. Et mä tykkään niitä tehdä molempia, että mä laitan raasteena, pakkaseen ja paloina. No, täällä on vielä muutama mukava alku. Jätetään ne niin kuin paisumaan tänne. Sitten mä ajattelin ottaa mangoldia. Tuossa on sulle astia, kuule. Mangoldi on yksi mun suosikki. Ihan valtavan satosa. Ja hyvällä tuurilla se vielä nousee sieltä uudelleen.
Nämäkin mä leikkaan ihan varret ja lehdet. Mä ensin huuhtelen tietysti ne ja sit mä leikkaan ihan saksilla paloiksi kattilaan. Ja täällä on vähän tämmösiä etanan rouskuttelemia. Meillä ei siis mitään inhottavia haittaetanoita ole, mutta aina jotain luonnonvarasta kuitenkin. Niin nääkin tosiaan saksilla ihan täältä tänne pieneksi silpuksi kattilaa ja se nopea ryöppäys ja sit sen jälkeen pakastepusseihin pakkaseen. Ja näitäkin mä käytän ihan kaikessa suola, siis piirakoissa, padoissa, keitoissa, näistä voi tehdä muhennosta. Tosi hyvä lisä oikeastaan mihin vaan. Mangoldishan on semmonen ehkä oma tunnistettava makunsa, joka vaatii pientä totuttelua. Saattaa olla jollekin, mutta todella todella hyvä. Täällä ihmettelen meidän punajuuria ja huomaan, että pienet punajuuret on, mutta ei nekään ole vielä ihan valmiita. Ja ne on isompia ole vielä, ei niitä vielä voi sieltä ottaa. Että muutama viikko menee kyllä vielä. Mutta pensaspapu on tehnyt kyllä niin kuin näihin pieniin taimiin niin tosi runsaan sadon. Ja näitä taimiahan on täällä kasvimaalla siellä täällä aika paljon. Että näiden sadonkorjuuaikakin on ihan justiinsa. Salaattia tulee. Tämä on meidän suosikki, tämä tämmöinen rapea keräsalaatti. Huonoimmat lehdet ja sitten tuolla on sitä toistakin salaattia, niin mä haen täältä myöskin niin kuin noille meidän linnuille. Nehän nauttii ihan hirmuisesti, kun saa täältä kaikkea tuoretta. Ja joo, sä oot Henri oikees, että pienet, näissä on niin kuin ihan valtava määrä papuja. Täytyy kyllä papujakin laittaa säilöntään. Ja mangoldia täällä on vaikka kuinka vähän ylikasvanuttakin, että nämä pitää ottaa kaikki täältä talteen. Mutta mangoldia on tosi nopea kyllä tota kasvattaa, kun hyödyntää, että kattilaa niin paljon kuin menee, niin siinä tulee äkkiä iso satsi. Juuresaikaa vielä sitten vähän myöhemmin, että ei ole vielä kauheasti kurkittu, että minkälaisia punajuuria tuolta nousee. Kymmenen kiloa kesäkurpitsaa. Voi joku. Säilöntä hommia. Mä näen edessäni sokeria, kanelia ja omenoita. Aika muuten legendaarinen yhdistelmä tai maukas sellainen. Joo. Mitäs on mielessä? No, omenoistahan voi tehdä kaikenlaista, mutta meillä semmoinen aika suosittu välipalasnäksi ja karkin korvike on ollut kuivatut omenanpalat, jotka juurikin kuorrutetaan kevyesti sokerilla ja kanelilla ja tosiaan hyötykasvikuivurin näissä koreissa tai tarjottimissa sitten kuivataan. Ompuuhan voisi kuivata kyllä huoneen lämmössä ja vaikka uunissakin. Joo. Ja siinähän tietysti sit on ihan maun mukaan, että teetkö sä rengasta vai teet sä lohkoa vai minkä muotoista ja mallista, mutta se paksuus kannattaa pitää suhtoa huonoa, niin kuivuus. Ja samana sitten kaikissa tietysti. Niin, no mitä nyt käsityönä pystyy ikinä samana pitää, mutta keskimäärin kyllä. Mutta sit sä oot löytänyt jotain muutakin käyttöä noille omenoille. Mä huomaan, että tässä on tommonen jumalaton lasitölkki. No joo, omenoistahan menee aika paljon hukkaa, jos ajatellaan, että täällä on se omenan kota täällä keskellä. Ja mua on kiinnostunut vuosia jo kokeilla tehdä itse omenaviinietikkaa, koska me käytetään sitä paljon säilönnässä, joten nyt tehdään sitten näistä omenan tähteistä omenaviinietikkaa. Niin kuin ihan itse? Ihan itse. No mistä sä tommosen idean oot saanut? No, mäpä näytän kohta, mutta aletaan hommiin. Hohoi. Tai sä voit alkaa hommiin, no niin mä voin alan tässä kertoa. Eli samalla tämmönen kirjanurkka vinkki aivan älyttömän hyvästä kirjasta.
Tämä on ostanut jokunen vuosi takaperin ja mä ensin satuin tämän löytämään silleen, että mä lainasin tämän kirjastosta. Ja sitten tämä oli mun mielestä niin loistava kirja, että mä ostin tämän lopulta omaksi. Tämä on siis Hyvää hapattamalla, Adam Elabd, Like-kustantamon kirja. Yli 80 ohjetta helliviin ja helppoihin herkkuihin. Hapattaminen on Euroopan kuumin ruokatrendi. No niin on. Ja vielä mainostetaan, että terveellisiä reseptejä ja hyödyllisiä probiootteja. Täällä on. Nyt tämä meidän omenaviinietikka ohjekin sitten löytyy täältä. Täällä on tämmöinen ananassiideri etikan ohje. Mutta täällä todetaan, että voit tehdä tämän myös mistä tahansa hedelmistä. Ja tämä ohje on tosi simppeli, että mennään tämän tekoon kohta. Mutta jos muutama sana tästä kirjasta, niin me ollaan tämän ohjeella tehty hapankaalia, inkivääriolutta, erinäköisiä muitakin juttuja ja aiotaan tehdä myöhemmin muun muassa piparjuuritahnaa. Varmaan seuraavassa videossa pääsette sitä näkemään. Ja täällä on kaiken näköisiä kastikkeita ja kimchiä. Ja toi on muuten sellainen kirja, mistä mäkin olen niinku todella innostunut. Toi on niin monipuolinen ja niin simppeli, että on niinku todella mielenkiintoisia erilaisia ohjeita. On jo, että osa ehkä niinku näistä ohjeista saattaa vaatia vähän silleen meikäläisittää eksoottisempia raaka-aineita, koska tämä on käännöskirja suomeksi. Mutta jos ne unohtaa, tai ainahan voi tietysti soveltaa ja korvatakin jollain muulla, niin täällä on ihan valtava määrä ihan niinku tosi hyvää sellaista reseptiä. Erityisesti just mun mielestä juuresten ja vihannesten hapattamisiin. Täällä oli tämmöinen loppumaton säilyke, mihin tulee, mihin voi käyttää mitä vaan. Täällä on hapajuuresten ohje ja vaikka ja mitä. Ja tosiaan nämä on jaoteltu vähän tyypeittäin, että katsotaan tuosta sisällysluettelosta vielä, voin siitä näyttää. Sisällysluettelo on näinkin kattava. Eli siellä on ihan hapattamisen aloitukseen liittyvää perusohjeistusta, kasvikset, hedelmät, maustekastikkeet, maitotuotteet, täällä on siis kefiirit, jogurtit, hapankermat ynnä muut, palkokasvit ja viljat, leipää, hapajuurileipää, sitä mä tykkään itsekin tehdä, ja juomat, alkoholi ja sitten on näitä erilaisia etikoita. Lämmin suositus, Hyvää hapattamalla, käy hakee kirjastosta tai ehkä tää on myynnissäkin vielä jossain. En oo kattonut tai varmistanut sitä nyt tässä kohtaa. Mä oon nyt sitten sun ohjeen mukaan, Henni, säästänyt nää omenakarat tähän näin. Että se on hyvä. Onks toi niinku, näistäkö se etikka sitten syntyy? Näistä se samalla etikka syntyy samalla. Ja tosiaan etikkaahan voisi tehdä, toi ananasetikka on muuten yllättävän suosittu monissa ohjeissa. Mä oon katsonut siis, että tee itse ananasetikka, niin se on raaka-aineena hirveän monissa esimerkiksi barbecue- ja grillauskastikkeissa käytetään sit ananasetikkaa. Mut siis etikkaa voi tehdä mistä tahansa hedelmästä, ja nyt kun me puhutaan niinku fermentoidusta eli hapatetusta etikasta, niin sehän vaatii aikaa siihen tekeytymiseen viikoista kuukausiin, ja vähän niinku oma makukin vaikuttaa siihen, että minkä makusta lopputulosta hakee, mutta kaikki mikä on hapatettu, niin on ihan aidosti ihan älyttömän terveellistä meidän suolistolle, ja nykyajan ihmiset taitaa olla aika lailla noiden antibioottikuurien ja muiden teollisen ja käsitellyn ruoan ja muun kautta, niin se suolisto voi olla vähän kovilla, niin kaikki semmoinen fermentoitu eli hapatettu tekee niinku tosi hyvää. Ja niitä kannattaisi alkaa lisäämään omaa ruokavalioa. Se lisää hyvinvointia, ja onhan esimerkiksi omenaviinietikastahan sanotaan, että kanoillekin sitä kannattaisi aina laittaa pieniä lirauksia
juomaveden joukkoon ainakin niin kuin kausittain. Okei, katos kuka tykkää omenasta. Hän on meidän marja- ja hedelmäkoira, koska hän rakastaa myös mustikoita. Mustikat on herkku. Heitäks mä nyt nää tonne purkkiin? Heitä vaan. Sinne meni. Kohta pitää ruveta täyttämään noita ritilöitä. Joo. Mä en tiedä millaisia saat tehnyt. Mä oon tehnyt tämmösiä aika ohkaisia. Jo sä saat Lili tästä. Mä teen aika ohkaisia ja... Ole hyvä. Tässä on siis monta tapaa, mutta nää ei haittaa, jos nää pikkasen on täällä päällekkäinkin. Tietysti pitäisi pyrkiä siihen, että ei nyt hirveästi ole, mutta näähän voisi kaataa kulhoa ja sitten näihin voisi laittaa kanelin ja sokerin niin kuin siinä. Ja jotkuthan uittaa pienessä tilkassa sitruuna mehua sen takia, että tuo omena ei tummuisi, mutta mä en ole nähnyt tarvetta siihen sitruunaan. Ja sitten mä oon todennut, että eipä tässä tarvitse kulhoakaan sotkea, kun jos ne laittaa vaan tonne ritilälle ja sitten päälle ripsuttelee sokerit ja muut, niin sehän on siinä. Näitä voi senkin takia laittaa pikkasen päällekkäin, että kun nämä alkaa kutistumaan, niin sinne ikään kuin tulee kauheasti tilaa. Kuivatut pomput on siinä kanssa mukavia, että näitähän voi käyttää sitten aamumyslin päälle tai myslin seassa, jos tekee itse. Hyvältä näyttää. Otetaan seuraava kehikko. Tämä pitäisi sitten sokeroida ja kaneloida. Joo. Otetaan sitten ehkä lopuksi. Aika monta omenaa menee yhteen tämmöiseen kuitenkin kerrokseen. Menee joo, ja sitten omena karalla, jos ottaisi ton keskustan pois, niin, tai ton kodan pois siitä keskeltä, niin sittenhän ne voi laittaa vaikka johonkin, jos löytyy joku tulipesä, niin siihen yläpuolelle vaikka naruun tai johonkin keppiin pujotella ja siihen kuivumaan, että... Yes. Nämä omenat on tuolta meidän kaupunkikodin puutarhasta. Nämä on aika pientä. No on nämä pieniä, jos vertaa Anttonokkaan. Niin se on totta, kyllä. Omenahillo on sitten semmoinen, mitä mä yleensä teen joka vuosi. Ihan hillosokeri. Miksi paketin ohjeen mukaan. Jos lillitän. No, nyt vähän ollut valikoiva. Kuinka paljon näitä karoja tonne pitää nyt pudotella? No ohjeessa ei ole silleen, niillä suhteilla ei ole kauheasti merkitystä. Mutta se, millä on merkitystä, että siihen laitetaan sitten vettä niin paljon, että nuo omenan karat peittyy. Ja sitten siihen kannattaa laittaa joku paino, että ne ei nouse sen nestepinnan yläpuolelle. Joo, sittenhän sen varmaan pilalla. Joo, ja joissain resepteissä mä oon lukenut, että ne voi jopa pakata tonne. Jotkut pakkaa ne niin tiukkaan, ettei ne pääse nousemaan. Mutta siihen riippuen, millaista astiaa käyttää, siihen voi laittaa jonkun pienen tassilautasen päälle tai täyttää pakastepussi vedellä ja laittaa sellaisen niin sanotun vesipainon siihen. Tai jos on semmoisia painokiviä, mitä säilöntäjutuissa näkee. Niitä on Suomessa hirveän huonosti, mullakaan ei ole sellaisia. Mutta se, mikä menee nestepinnan yläpuolelle, niin alkaa sitten helposti keräämään vääränlaisia bakteereita. Tuohonhan kuuluu tulla sitten siinä omenaviini etikassa semmoinen
Ohanaviinietikka hiiva tavallaan. Onko se vähän niin kuin jossain missä se nousee? No se on vähän kuin se skoubi, mistä niin tehdään kombutsaa. Just sitä. Niissä on niin kuin eri bakteereja. Ja tosta, noihin kannattaa, useissa resepteissä on, että jos sulla on olemassa jo fermentoitua sitä omenaviinietikkaa, niin sä voit siitä ottaa pienen starterin, niin se lähtee nopeammin. Joo. Tulemaan. Eli nyt tästä ensimmäisestä erästä, kun me tehdään, niin me voidaan sinne lurauttaa. Meillä on tuollaista ostettua, fermentoitua omenaviinietikkaa, niin siitä voidaan laittaa vähän siihen alkuun. Ja sitten myöhemmin tietysti seuraavan satsiin, niin tuosta kannattaa ottaa sitä talteen. Niin kuin taas jatkaa sitä. Niin, mutta hätäisen hommaahan toi ei ole, että... Okay. Ei ole valmista yli huomenna eikä ihan parin viikon päästä. Hei, rakas. Mut silleen jos ajattelee, että omenaviinietikat ja säilöntäetikat, jos puhutaan siis maustetuista ikään kuin erikoisetikoista, ne on aika hintavia. Joo, se on kyllä ihan totta. Litrahinta on siellä 9 eurossa helpostikin. Et siinä mielessä, kun toi sitten valmiina tuotteena säilyy vuodesta kahteen aivan vallan hyvin, niin kuin ainakin, niin käytännössä siihen käytetään tähteitä, vettä, vähän sokeria ja näin, niin valmistuskustannus on olematon. No, tää on kiva katsoa, mitä tästä saadaan aikaa. Sitten yksi hyvä kans omenan hyödyntämisvinkki, niin leikkailee tällaisia paloja, ryöppää ne nopeasti kattilassa, eli kiehuvassa vedessä ihan silleen minuutti, jäähdyttää. Ja pakastuspusseihin, niin siinä on suoraan sitten omenapiirakan täytteet valmiina. Talvella saa sitten nauttia. Noin, sitten on vielä 2 kehää jäljellä ja mä rupean sokeroimaan noin ihan just. Olis kiva kuulla, käy kommentoimassa tuohon kommenttikenttään alle, että ootko ikinä kokeillut tehdä omenaviinietikkaa tai jotakin muuta etikkaa ja minkälaisia kokemuksia siinä on. Tai jos et ole kokeillut, niin aiotko nyt näiden vinkkien avulla koittaa. Tietysti lähtökohtaisesti, jos ei tee mitään sellaista, missä kauheasti käyttäisi omenaviinietikkaa, niin ei varmaan tule tehtyä, mutta tosi monissa säilöntäjutuissa sitä aina tarvitaan. Nämä kun on kotimaisia omenoita ja tolleen itse kasvattamia, niin me ei koskaan kuorita niitä, mä en killoakaan kuori niitä. Että. Sitten laitetaan sokeria. Ihan tällain vaan. Varoslilli, sul tulee kohta aivastus. Täältä tulee. Ja tällähän ei ole väliä, että kumman laittaa ensin, kanelin vai? Sokeria, jos ei tykkää kanelista, niin jättää laittamatta. Eikä se sokerikaan ole välttämätöntä. Ei todellakaan.
näissä kyllä sitten huomaa, että kuinka hirveän pieneen noi pakkautuu noi kuivaneet komput, että näitä saa aika monta kertaa sitten tehdä, niin jos ajattelee, että niitä riittää yhtään pidemmäksi aikaa, musta tuntuu, että käsi käy aika helposti siellä. Täältä, otetaan täältä. Siellä purkissa, missä näitä on. Laitetaan toi alinkin tosta. Mä yritän saada ton kehän tossa sulle täyteen, niin sit päästään laittaa päälle ja päästään jatkamaan tota omenaviini, niin kuin mikä se oli, etikan tekoa. Omenaviini etikkaa sitten tulee tänne. No se on ihan mukavaa, että löytää tälle omenalle uusia tapoja käyttää, kun tätä omenaa pikkasen tulee, niin tulee hyötykäyttöä, ei kaikkea jaksa kuitenkaan hillokskaa tehdä ja puut notkuu näitä. Tähän ehkä menisi vielä jokunen tähän. Ai, meidän pitää hakea lisää omppuja tuolta, ne alkaa. Tarjottimeen. Alkaa olla finaalissa. Tässäkin on niin monta tapaa, että miten näitä. No, mahtavia omenoita, ei ole kauheasti matoja eikä muuta ollut, mutta nyt oli pieni reikä tuolla. Ei oo, joo. Ja nämä poimittiinkin suoraan puusta nämä omput. Mä en pitänyt sotkea, mulla on täällä kaikki niin. Ei tuu kanelin makusta omenaviinietikkaa, sitä mä meinasin. Olikos niitä omppuja vielä muutama siellä? Tonne kai varmaan nyt kannattaa enempää laittaa tonne. Otan tästä muutamasta vielä. Saat siihen tästä vielä. Ja omenoita kannattaa tietysti syödä tuoreenakin. Ja sitten semmoiset kovempikuoriset talviomenat, niin nehän säilyy, jos on hyvä kellari, niin yksittäin laitettuna esimerkiksi silkkipaperiin käärittynä, niin yleensä tuonne joulun tienoille, kunhan ne on kolhuttomia ja silleen virheettömiä. Josta saat loput sinne. No niin. Vielä tulee vähän muutama. Noin. Se olisi siinä. Yes. Sitten ei muuta kuin tornia laittamaan tonne. Mitäs? Kuivuriin. Joo. Noin. Viimeinen kerros ja pönttö pöhisemään. No niin, sua ei tarvita. Paljonko pannaan asteita? 55 vai? Älä laita niin paljon, laita alle 50. 45. No. Hyvä Lilli, kiitos.
Nyt tehdään kotitekoista fermentoitua eli hapatettua omenaviinietikkaa. Tää on tämmönen Riihimäen lasin vanha Ilves-tölkki. Tuossa lukee, että 5 litraa. Mikä tahansa iso astia käy. Aina suosittelen kuitenkin käyttämään lasista, enkä muovista. Sitten kannattaa olla mitta ja sokeria. Sokeri ei ole tässä reseptissä välttämätön, mutta se nopeuttaa tätä käyntiin saamista. Sitten meillä on vettä. Sitten napataan tuosta vähän fermentoitua omenaviinietikkaa siihen starteriksi. Ja sitten me ajateltiin käyttää tämmöistä pienempää lasipurkkia, laittaa tänne sisälle vettä, niin tämä menisi tänne sitten painoksia. Tehtävänä siis huolehtia, että noi omenat ei nouse sen nestepinnan yläpuolelle. Sitten puhdas liina ja joku naru, koska tämä peitetään sitten lopuksi liinalla. Tällä ohjeella tehdään omenaviinietikka. Ei tosiaan tässä ohjeessa ole mukana eikä ole välttämätön, mutta olen lukenut muualta, että sen käyttö nopeuttaa sitä hapatusprosessia. Ja tosiaan tähän sopii käytettäväksi mitkä tahansa muutkin raaka-aineet kuin toi ananas. Ja meillä tässä käytetään nyt sitten kotimaista omenaa. Määrä on aina arvio. Vettä sit vaan sen mukaan, että hedelmä peittyy. Homma on simppeli. Omenan tähteet. Tässä voi siis käyttää omenan kotien lisäksi myös kuoria. Et jos tulee kuoria, niin älkää heittäkö niitä pois. Ja sitten tietysti kannattaa nämä hedelmät niinku huuhtasta ennen käyttöä. Sokeri ei ollut tässä ohjeessa sekään myös välttämätön, mutta nopeuttaa prosessia, vaikuttanee myös makuun varmaan jonkun verran. Tämän ohjeen mukaan tähän tulisi 200 grammaa sokeria 2 litraan vettä ja se tehtäisiin 4 litran purkkiin, mutta meillä nyt on 5 litran purkki, mutta noin 2 desiä Henri laittaa sinne sokruun. Se on siellä. Se on siellä ja se itsestään sitten aikanaan liukenee, että tähän ei tarvitse laittaa mitään lämmintä vettä. Ihan huoneen lämpöinen vesi riittää. Sitten meillä on täällä fermentoitua omenaviinietikkaa, mikä on ihan kaupallista valmistetta. Ja tässä reseptissä sitä ei ollut, mutta koska tosiaan tiedän sen olevan hyväksi ja sitä sattuu kaapista löytymään, niin laitetaan sen nyt tänne mukaan. Sitten aletaan vaan täyttää vedellä. Olisiko helpompaa? Ei, kun mä haluan tietää, paljon sinne menee. Noni, yes. Ihan vaan, nice to know. Kun ei ole ennen kokeillut. Ja jos tekisi sitä ananasetikkaa, niin siihen ihan samalla tavalla sitten käytetään ananaksen kuoria. Ja siihen meni yksi ananas kokonainen. Joo, tässä on, että yhden ananaksen ydin ja kuori. Purkit pitää olla sitten puhtaita, tässäkin vaikka on etikasta kyse, steriloitu purkki tai muuten huolellisesti pesty astia. Ja niin kuin näkyy, niin näähän kelluu täällä. Eli sitten jonkunnäköinen paino on hyväksi. Katsotaan, toimiiko tämä. Onko tämä riittävän iso? Ja sitten myöskin sitä kannattaa alkuun pari ensimmäistä päivää niin varovasti käydä katselemassa, että voi painaa niitä omenanpaloja sinne nestepinnan alapuolelle. Mutta puhtailla välineillä, ettei sinne tule ulkopuolisia pöpöjä. Nyt on 3 litraa. Eiköhän me anneta se olla sit siinä, kun me laitetaan tää, niin muuten me ollaan pulassa. Meinaatko? Ne tulee yli. Joo, täytä tämä, niin me saadaan tuohon painoon sitten. Noi, eli nyt siellä on sokeri, omenat ja 3 litraa vettä.
2 desiä sokeria ja omenoita epämääräinen määrä. Katsotaan, toimiiko tämä. Vai meneekö se läpi? Sehän pumpsahtaa pohjaa. Siinä on liikaa vettä. Onko vieläkin? Mä uskallan laskea. Pitäisikö se olla kuitenkin tyhjä? En mä tiedä. En ole ennen käyttänyt. Nyt se kelluu niin, että se ei paina niitä. Kyllä se painaa. No, mutta pitäisikö sinne pikkasen laittaa vettä? Säädetään nyt vähän. Säädetään? Tätä ei tiedä. Pannaan sinne desivettä. 1,5. Joo, tästä... Täällä jää muutamat nestepinnan yläpuolelle. Eli tätä pitää nyt kyllä seurata. Pitäisikö sitä täyttää siitä, niin ne... Sitten. Kuulen, että ne vaan silti kelluu. Vaan kelluu. Yksi vaihtoehto olisi tosiaan laittaa pakastepussiin vettä ja se täyttää tämän koko pinta-alan. Mutta tämä ei ole ongelma niin kauan, kun sä huolehdit tästä 2-3 ensimmäisen päivän ajan. Et kun ne alkaa imeä nestettä, niin niistä tulee raskaampia. Ja sitten ne alkaa tippumaan tonne pohjalle. No, eikö tota voisi täyttää kuitenkin, kun musta ne kuitenkin ahdistuisi tonne ja ne voi nousta sieltä? No, täytä. No niin, se on siinä. Ja mä olin niin oikeassa. Sä olit oikeassa. Jes, eli tää toimi. No niin, siellä on nyt kaikki aika komeen näköinen. On hieno. Ihan kuin taideteos. Eli ohjeessa sitten peitetään purkin suu hengittävällä kankaalla ja kiinnitetään se kumi lenksulla. Jätä huoneen lämpöön valolta suojattuna 2-3 viikkoa, eli kannattaa laittaa jonnekin kaappiin. Ja sekoita päivittäin, jotta neste saa ilmaa. Ja sitten... Se seuraava ohje sen jälkeen sitten, kun neste on muuttunut voimakkaan happoiseksi ja etikkaiseksi, siivilöi se steriloituun pulloihin. Mä oon lukenut, että tässä menee useampi viikko. Ja sitten se, että mikä on kenellekin sopivan happoinen ja makuinen ja etikkainen, no se sekin on makukysymys. Se jää meilläkin nähtäväksi. Joo, mutta sitten kun se on... Hyvän makuinen, niin sitten tosiaan siivilöidään steriloituun pulloihin, laitetaan, varastoidaan pimeässä ja etikka säilyy 1-2. Ja tässä sanotaan, että jos kypsytät 1 tai 2 kauemmin, täytä pullot aivan täyteen ja varmista, että ne ovat täysin ilmatiiviitä. Eli tätäkin kypsytetään paitsi tässä, niin se myöskin sitten siivilöitynä kypsyy vielä sen säilytysajan no, tää on kyllä puitteissa. Mielenkiintoista. Joo, nyt laitetaan sitten vanhat vauvaharsot, on ihan loistavia näissä keittiöhommissa. Koneesta tullut, mikäs nyppy siinä on? Pidätköhän te vähän kiinni? Tämä kumilenkki on tietysti tässä kätsy, kun tätä nyt sitten päivittäin kurkitaan tonne. Niin. Tästä nyt pitäisi sitten reilu 3 litraa tulla sitten itse tehtyä. Omenaviini. Onpa hieno. Etikka. Näillä vinkeillä kohti ensi viikkoa toivottavasti. Pistäkää kokeiluun ja kertokaa kokemuksista. Ja palataan viikon päästä uudella videolla. Ja jos oli hyvä, niin... Laitappa peukkua meille merkiksi, että tästä oli sulle jotain iloa. Tai jos tästä oli sulle jotain iloa. Moi moi! Moikka! Jännä nähdä, että muuttuuko tästä väri niin, sitten ajan kanssa. Tämä on niin kaunis syksyinen niin, ilmestys. Näitä voisi tehdä ihan koristeeksi niin, melkein. Oi hitsi. Viedään se pimeäseen. Loistavaa.